mäkin tunnen monia viljelijöitä. Heillä on kalkitukset kunnossa ja viljelykierto, kaikki nämä palikat. Ne siis tekee jo uudistavaa viljelyä. Kyllä mä niin kuin voisin sanoa, että heillä on niin kuin parhaat käytänteet. Ja sitten nyt se tavallaan tarvii tässä murrosvaiheessa tehdä numeeriseksi. Yksi, mikä on Suomessa kauhean tärkeää, on tilalla hahmottaa se, mitkä on ne hyvät pellot, minne ne panokset kun laitetaan ja tuottaa se sato siellä. Ja mä luulen, että siinä on paljon tehtävää meillä. Niin aina näitä taloudellisesti järkeviä ratkaisuja, hakea se satotaso, mikä on siinä peltolohkolla se potentiaali, tehdä se mahdollisimman tarkasti. No. Ja siihen tulee sadontuottokykyä vastaava ravinteiden käyttö, toimenpiteet kasvukaudella, lisälannoitus tai lehtelannoitteet, että voi vielä tarkentaa sitä, levityskartat. Turhan vähän vielä käytetty, niin kuin AdFarmkin on maksuton. Sitten AdFarmissa on kiva se mobiili. Tämä pystyy siirtämään kartan mobiililaitteeseen ja ajo nopeutta säätämällä. Ja tämä on eka tavallaan askel. Ja sittenhän meillä on Omajara. Ja Omajarasta sä voit esimerkiksi Nurmille katsoa, että mikä on se sun paras ratkaisu, millä saa tarkan ravinteiden käytön sun pellolle. Tähän se varmaan menee ja meidän on vaan sopeuduttava ja moni jo tekee, vaikkei sitä mietikään. Se on tavallaan niin kuin semmoinen kunnianhimo siinä tulee siihen, että pyrkii tekemään paremmin ja paremmin. Mutta sen nimen ne saisi kyllä vaihtaa. Kyllä mä luulen, että se on nyt, käytetään me uudistavaa viljelyä. Uudistava viljely, Joo, sovitaan näin.